puhutaan tämmöisestä killer applicationista. Ekana siitä tulee kertomaan Jani Ruuskanen Väestörekisterikeskuksesta raikuvin aplodein. Kiitoksia. Joo, hyvää iltapäivää minunkin puolesta Väestörekisterikeskuksesta tosiaan Jani Ruuskanen. Kiinnitti huomiota aamulla tuossa tuo futurologi-keskustelu kehityskeskusteluista. Näytän teille sovellusta, joka ei kuulunut mun kehityskeskusteluihin, eli ollaan varsin ketterästi viety eteenpäin näitä. Eli aiheena on suomi.fi viestit-palvelu, ja mulla on tässä alkuun muutama dia siitä, mistä tässä palvelussa on kyse, ehkä valtaosa jo tietääkin, ja sitten katsotaan tuolta puhelimelta itsessään varsinaista. Otsikossa luki Killer Application ja jätän sen ehkä teidän arvioitavaksi, onko kyseessä Killer Application, mutta meidän ensimmäinen versio mobiilista viestit-sovelluksesta. Ja mistä tässä viestit-palvelussa on kyse? Siinä on kyse siis siitä, että jokaisen kansalaisen ja tulevaisuudessa myös yrittäjän eli yrityksen käyttöön tulee oma sähköinen postilaatikko, eli viestit-palvelu. Ja tarkoitus on siis, että julkinen hallinto jatkossa lähettää kaikki viestit sähköisesti, siten että ne kansalaisella ja yrittäjällä on yhdestä paikasta saatavilla. Kyse on siis kaikkien viranomaisten käytössä olevasta viestioperaattorista. Ja se tarkoittaa sitä, että kaikki julkisen hallinnon toimijat, oli ne sitten kuntia, valtio-organisaatioita, virastoja, kuntayhtymiä, lähettää jatkossa kaikki viestit paperipostin sijaan tähän viestit-palveluun. Ja pienenä muistutuksena sitä on pakko käyttää, eli meillä on lainsäädäntö, joka on jo viime kesänä tullut voimaan, joka ohjaa näiden kapapalveluiden käyttöön. Eli jos nyt paikalla on joku julkisen hallinnon organisaatioedustaja, joka ei vielä tiedä, mikä on viestit-palvelu, niin olkaa tarkkana ja tutustukaa ja ottakaa palvelu käyttöön. Viestit-palveluajatus on se, että viranomaisten kaikki posti syntyy yhteen paikkaan. Se tallennetaan aina sähköisesti. Eli se on jokaisen suomalaisen siellä sähkössä postilaatikossa valmiina. Käyttäjä itse kuitenkin valitsee ainakin toistaiseksi, suostuuko hän vastaanottamaan kaiken postin vain sähköisesti. Aamupäivällä kuultiin Marian avauspuheenvuoro siitä, että ollaan ehkä voimakkaamminkin ohjaamassa Suomessa näitä palveluja siihen suuntaan, että digitaalisia palveluja ainakin kannustetaan ensisijaisen käyttöön. Tiekarttatyössä näitä palveluja on suunniteltu ja siitä ensimmäinen avaus kuultiin tämän viestit-palvelun osalta. Eli on hyvinkin mahdollista ja jopa todennäköistä, että jossain vaiheessa tämä palvelu on teidänkin jokaisen täällä istuvan se palvelu, jota te käytätte vastaanottamaan viranomaispostia. Se on toki kaksisuuntainen palvelu, eli hyvin useissa palveluissa te voitte myös sitä kautta sähköisesti vastata sille viranomaiselle. Mahdollisesti toimittaa puuttuvia asiakirjoja, tiedostoja, puuttuvia tietoja, hyvin monenlaisiin prosesseihin käytettävä palvelu. Tämä viestioperaattori tarkoittaa myös sitä, että niille henkilöille, joilla se sähköinen asiointi ei ole käytössä, se sähköinen postilaatikko ei ole käytössä, niin viestioperaattori toimittaa ne edelleen paperipostitukseen. Eli varmistetaan, että kanava riippumattomasti käyttäjä saa ne viestit. Tässä pitäisi olla pihvi julkiselle hallinnolle. Sähköinen toimitus on ilmaista, meidän palvelu on ilmainen, mutta sen paperipostin jatkossa viranomainen maksaa edelleen itse. Eli halutaan kannustaa siihen, että myös kunnat ja virastot kannustaa niitä omia asiakkaitaan, tukee niitä omia asiakkaitaan ottamaan tämän sähköisen postilaatikon käyttöön. Eli käyttämään suomi.fi viestit-palvelua. Tätä ei ole rakennettu tyhjästä. Moni ehkä tietää, että meillä on olemassa oleva tällainen digitaalinen postiratkaisu nimeltä kansalaisen asiointitili. Se löytyy nykyistä suomi.fi-verkkopalvelusta ja on tälläkin hetkellä käytössä. Sinne päätyy yli 200 palvelusta. Organisaatioita on hieman vähemmän, ne on pääasiallisesti kuntia,
erilaista postia sähköisessä muodossa jo tällä hetkellä. Siellä on tällä hetkellä lähemmäs 500 000 suomalaista, jotka ovat itse vapaaehtoisesti ottaneet sen palvelun käyttöön, eli suostuneet vastaanottamaan sähköiset viestit. Eli tämä uusi viestit-palvelu ei lähde tyhjästä, vaan korvaa tämän olemassa olevan kansalaisen asiointitili. Eli siellä on heti tuotantoon siirron hetkellä 500 000 käyttäjää ja yli 200 palvelua. Ja niitä palveluja tulee koko ajan lisää. Tämä on tärkeää ymmärtää. Tämän vuoden aikana me ollaan rakentamassa tästä ensimmäistä versiota myös yritysasiakkaille, eli niille henkilöille, jotka voi edustaa yritystä ja vastaanottaa yrityksen puolesta postia. Tänä vuonna ensimmäinen yrityksen viestit-palvelun versio tulee olemaan kohdennettu pienille yrityksille. Me hyödynnetään siinä Suomi.fi-valtuudet-palvelua, eli kohdennetaan ne viestit niille, jotka varmuudella yksinvaltaisesti voivat postia vastaanottaa. Ja luonnollisesti tämä palvelee parhaiten pieniä yrityksiä. Jatkossa tämä palvelu kehittyy sitten tukemaan myös keskisuuria, mahdollisesti isompiakin yrityksiä. Eli tässä tehdään vastaavan tyyppistä palvelurakennetta, kun Tanska on jo oman digitaalisen postin osalta ratkaissut, jossa sekä kansalaiset että yritykset vastaanottaa paperipostin sijaan sähköisiä viestejä. No, ensimmäinen versio, mikä on piakkoin tulossa, on käytettävissä ihan internet-selaimella. Eli sen postien käyttöliittymä on käytettävissä internet-selaimella. Se on responsiivinen, eli se toimii kyllä. Teilläkin nyt monella on puhelin tai tabletti kourassa, tai pieni kannettava tai isompi tietokone. Sen käyttöliittymä skaalautuu, se toimii ihan hyvin siinä selaimella. Eli se on selaimella käytettävä palvelu. Tässä on nyt ruudulla näkyy muutama screenshot siitä, miltä se selainkäyttöinen viestit-palvelu sille asiakkaalle näyttää. Viranomainenhan toimittaa viestit vain rajapintapalveluun suoraan asiahallintajärjestelmästä, sähköpostista, jostakin räätälöidystä järjestelmästä. Ja tämän näköisessä käyttöliittymässä se kansalainen sitten pääsee niitä viestejä lukemaan ja vastaanottamaan. Kansalainen saa niin halutessaan, tai itse asiassa tässä vaiheessa pakollakin, tekstiviestinä ja sähköpostina tiedon, kun siellä on jotakin postia. Eli näin toimii kansalaisen asiointitili ja näin tulee toimimaan Suomi.fi viestit-palvelu. Tuossa käyttöliittymässä näette, että siellä ylhäällä vasemmalla on Suomi.fi-logo. Se viittaa siihen, että tämä viestit-palvelun käyttöliittymä avataan Suomi.fi-verkkopalvelussa. Eli se käyttöliittymä sijaitsee Suomi.fi-verkkopalvelussa. Ollaan hyvin lähellä tuotantoa, eli tämä palvelu on, käytän tätä ympäripyöreää ilmaista, kvartaali 2 tulossa tuotantoon, koska kaikki tiedetään kehittäjinä, että en ehkä tänä päivänä vielä sano sitä tarkkaa päivämäärää. Me siirrytään olemassa olevasta, tuotannossa olevasta palvelusta uuteen palveluun. Meidän pitää varmistaa, että mitään ei häviä, mitään ei mene pieleen, kaikkien suomalaisten viestit ja tiedot on tallessa, kun tämä siirtyminen tapahtuu. No, sitten tämä killer-applikaatio. Minua hieman tosiaan huvitti tämä otsikko, killer-applikaatio. Mä nyt kutsun sitä Suomi.fi viestit mobiilisovellukseksi. Me ollaan tekemässä siitä 2 sovellusta sekä iOS-laitteille että Android-laitteille. Ehkä kuriositeettina sen verran voin sanoa, että jos paikalla on IT-toimittaja, niin IT-toimittajat on saattanut havaita, että meillä on käynnissä olevia kilpailutuksia tähän liittyen. Mä esittelen silti teille prototyyppiä, joka toimii oikeasti puhelimella. Eli se kertoo hieman ehkä siitä ketteryydestä. Se kertoo myös siitä, että tämä ei tosiaan ollut mun kehityskeskusteluissa vielä esillä. Eli pyritään vastaamaan tarpeisiin sillä tavalla, että rakennetaan niitä palveluita, jotka vastaa käyttäjätarpeita. Ja meidän arvauksen ja käsityksen mukaan se, että me viedään viestit mobiilisovellukseen, voi olla se killer-applikaatio. Se on se tapa, millä jokainen suomalainen mielellään ne viestit vastaanottaisi. Että ne on suoraan siinä puhelimessa. Se puhelin kertoo teille, tässä on viranomaisen viesti, tässä on viranomaisen päätös. Se ei poista sitä, että se käyttöliittymä tulee olemaan myös siellä Suomi.fi-verkkopalvelussa.
mutta me uskotaan, että nämä mobiilisovellukset on se, millä me tavoitetaan sitten nekin suomalaiset käyttäjät, jotka ei vielä ehkä ole valmiita tämän ratkaisun käyttöönottoon muuten. Siirrytään katsoa itse sovellusta. Joudun siirtymään hieman tänne puhujapöntön taakse, kun on kovin lyhyt piuha. Toivottavasti näkyy. Eli meidän ensimmäinen versio on siinä mielessä aito, oikea sovellus, että se toimii itsenäisenä mobiilisovelluksena. Se hakee oikeita sisältöjä meidän testipalvelusta. Eli tämä ei ole pelkkää mock-upia, vaan täällä käytetään oikeasti taustalla olevaa infrastruktuuria. Siitä johtuen toivotaan, ettei tule demoefektejä. Eli tässä näkyy tämän Suomi-viestit aloitusnäkymä. Tämä on se kerta, kun mä olen ensimmäisen kerran ladannut tämän sovelluksen sovelluskaupasta. Tässä tapauksessa iPhone-puhelimelle eli iOS-pohjaisena sovelluksena. Meillä on täällä hieman infoa alkuun siitä, mikä tämä sovellus on, mistä on kyse, miten se toimii. Ja käyttöönotto alkaa käyttäjän vahvalla tunnistuksella. Toivotaan, että mun 3G-verkkoni ja te kaikki muut, jotka olette siinä samassa verkossa, ei ole nyt ristiriidassa tällä hetkellä. Tähän sovellukseen tunnistaudutaan ensimmäisellä kerralla käyttäen Suomi.fi-tunnistuspalvelua, eli tuotannossa olevaa tunnistuspalvelua, vahvalla tunnisteella. Me käytetään selainpohjaista käyttöliittymää tähän ensimmäisen kerran vahvaan tunnistukseen. Tässä se näkyy, sekin toimii responsiivisena. Nyt valitsen tästä yhden testipankin. Hyvä. Eli päästiin ottaa sovellus käyttöön. Ensimmäisellä kerralla, nyt kun mä olen käyttäjänä vahvasti tunnistautunut, minä suojaan tämän sovelluksen. Tässä meidän demossa käytössä on nyt PIN-koodi. Tämä voisi olla myös sormenjälki tai mahdollisesti tulevaisuudessa joku muukin tunniste. Eli mä suojaan itse tämän sovellukseni. Ja tässä kohdin valitsen ne mahdolliset tavoitettavuustiedot, joita myös siellä verkkokäyttössä, selainkäyttössä, viestipalvelussa on. Eli voin syöttää tänne sähköpostiosoitteen ja matkapuhelinnumeron ja valita mahdollisen kielen muistutuksille. No niin, nyt on viestit-sovellus konfiguroitu valmiiksi ja voidaan siirtyä aloitusnäkymään. Tässä näkyy ne perustoiminnot, joita tämä viestit-sovellus sisältää. Eli meillä on siellä ikään kuin vähän sähköpostioloisesti saapuneet viestit, lähetetyt viestit, kirjoita uusi viesti. Lisäksi tuolta löytyy muistutukset, valtuudet ja asetukset. Katsotaan niitä kohta hieman tarkemmin. Ja jos katsotaan tänne saapuneet viestit laatikkoon, joo, sieltä tuli sentään saapuneet viestit näkymä, niin nähdään, että tämä käyttöliittymä muistuttaa ihan niin kuin sähköpostia. Eli nämä on nyt viranomaisten lähettämiä viestejä, jotka voi sisältää informaatiota tai asiakirjoja. Ja jos katsotaan tuolta jotain yksittäistä viestiä, nämä on siis esimerkki sisältöjä, ei kannata katsoa ehkä tarkemmin, mitä niissä lukee. Mutta esimerkiksi sen tyyppisiä aineistoja, mitä viranomaiset voi toimittaa. Täällä näkyy sähköpostityyppisesti se mun saapunut viestini, lähettävä viranomainen. Mikäli tällä viranomaisella on käytössä kaksisuuntainen viestintä, mä voin vastata siihen viestiin, eli kirjoittaa täältä itse mahdollisen vastauksen. Tyypillisesti näissä asiointitilin palveluissa tätä käytetään esimerkiksi puuttuvien tietojen pyytämiseen tai jonkun puuttuvan liitetiedoston pyytämiseen. Mä voin halutessani liittää sinne liitetiedostoja. Mä en nyt lähde tuonne iCloudia kokeilemaan ja lähettämään niitä viestejä. Täällä käyttöliittymässä ne viestit ketjuuntuu, eli samaan asiaan liittyvät viestit viestit-palvelussa tulee peräkkäin, niin kuin sähköpostissa samantyyppisesti. Näin. Eli mun vastaus siellä ylimpänä. No, tänne
viestit-palveluun voi lähettää kahden tyyppisiä viestejä, eli tässä äsken oli tämmöinen niin sanottu tavallinen tiedoksianto, eli se on viesti, jonka viranomainen lähettää asiakkaalle ja kansalainen sen ikään kuin saa perille sillä hetkellä, kun se sinne sähköiseen laatikkoon kolahtaa. Eli kansalainen on sen vastaanottanut, kun se viesti on toimitettu sinne sähköiseen kanavaan. Mutta sen lisäksi tänne voi toimittaa myös niin sanottuja todisteellisia tiedoksiantoja. Nämä vertaantuu paperimaailmassa saantitodisteellisiin viesteihin, eli niihin, joita joudutte tällä hetkellä esimerkiksi postista hakemaan ja kuittaamaan vastaanotetuksi. Tässä viestit-palvelussa on vastaava toiminnallisuus, eli tämän tyyppiset viestit asiakkaan tarvii ensin tietoisesti kuitata vastaanotetuksi. Ja tämä kuittaus tallennetaan ja toimitetaan sille viranomaisen tietojärjestelmälle. Eli tullaan todistetusti vastaanotetuksi se viesti, ennen kuin sen viestin voi avata. Ja tosiaan viestit voi sisältää sitten yhden tai useita liitetiedosta, ja hyvin usein viranomaiset lähettää sinne PDF-muotoisia liitteitä. No sitten jos katsotaan, täällä on tosiaan lähetetyt viestit, jonne kertyy ne minun vastaukseni tai minun toimittamani asiat, kaikista niistä viesteistä, joihin olen vastannut, tai myös niistä viesteistä, joissa on mahdollistettu tällainen avoin yhteydenotto jossain tietyssä asiassa. Eli tuo nykyinen asiointitili sisältää jo merkittävän määrän palveluita, joissa asiakas voi valita organisaation ja sen palveluja ja lähettää vapaamuotoisen viestin. Tämä liittyy jo sinne vireillepanoon tai jonkun asian käynnistämiseen tai asian hoitamiseen. Täällä oli muun muassa Alavieskan seurakunnan avioliiton esteiden tutkintapyyntö. Ehkä en kokeile tätä myöskään. En tiedä minne se menee tai mitä se tapahtuu sen jälkeen. No sitten voitaisiin katsoa muistutuksia. Tämä on sellainen asia, mikä on herättänyt paljon kiinnostusta, kun on tehty käytettävyystestausta näille asioille. Tämä on uusi viestityyppi, joka meillä on tulossa tämän viestit-palvelun ominaisuudeksi. Nämä on tapahtumia, tapahtumaviestejä, muistutuksia jostakin asiasta. Ja nämä on tulossa itse viestit-palveluun ja tietysti sitä myöten myös tähän mobiilisovellukseen käyttöön. Ja nämä tarkoittaa sitä, että viranomaiset voi lähettää tiedon vaikkapa jonkun asian erääntymisestä, jostakin tietystä tapahtumapäivästä, sanotaan vaikka ajoneuvoveron maksupäivästä, tai siitä, että passi on menossa vanhaksi, tai tänne voidaan lähettää myös jotain tiettyjä aikavälejä, toimita tämä veroilmoitus tänä aikavälinä, tai käyttää tätä vaikkapa jonkun ajanvaraustiedon toimittamiseen. Sinulle on varattu aika tänä tai tiettynä päivänä. Eli tällainen tapahtumaviestityyppi on tulossa mukaan viestit-palveluun tänä vuonna, ja sen käyttöliittymänä toimii käyttäjälle ikään kuin kalenterikäyttöliittymä, jossa asiakas voi sitten katsoa niitä tapahtumia, ja tämä palvelu muistuttaa siitä, mitä tiettynä päivänä tai tiettyyn päivämäärään mennessä on tehtävä. No, sitten kiinnostava puoli on myös se, että viestit-palveluun ollaan ottamassa käyttöön valtuudet-palvelua. Ja tämä tarkoittaa sekä sitä yrityksen viestit-mahdollisuutta, että tulevaisuudessa myös henkilön puolesta asiointia. Tässä mobiilisovelluksessa on nyt esimerkki siitä, miten se voisi tulevaisuudessa toimia. Eli jos olen saanut sähköisen valtakirjan toiselta henkilöltä hoitaa omia asioitani, eli vastaanottaa vaikkapa kaiken tämän sähköisen viestinnän. Tyypillinen esimerkki voisi olla ikääntyvä vanhempi, lapsi ja oikeus lukea viranomaisten lähettämät kirjeet. Näihin monesti siellä kotona käytännössä toimitaan. Jolloin täällä mobiilisovelluksessa mä voin sitten vaihtaa roolia sen toisen henkilön rooliin ja vastaanottaa hänen puolestaan sen viranomaisten lähettämän sähköisen viestinnän. Ja ihan vastaavalla tavalla tuo roolitieto liittyy siihen yrityksen postiin, eli mä voin myös sen yrityksen posteihin siirtyä lukemaan, mitä sille yritykselle on lähetetty. Taas valtuudet takaisin omaan rooliin, eli olen nyt se Nordea-käyttäjä. Sitten vielä oleellista, mitä mä teen, kun mulla nyt ne kaikki postit on täällä puhelimenkin käytössä. Mä voin aina mennä tämän sovelluksen kautta katsomaan, missä muissa laitteissa tämä sovellus on asennettuna. Eli täällä taustalla on laiterekisteri, joka tietää, että tämä sovellus on asennettu tiettyihin päätelaitteisiin. Ja mä voin itse
poistaa ikään kuin sen sovelluksen käytöstä. Tämä tilanne tyypillisesti tulisi vasta, jos tämä puhelin varastetaan. Tai mä voin poistua tästä sovelluksesta kokonaan, eli lopettaa tämän käytön kirjautumalla ulos, jonka jälkeen nyt ne viestit ei ole enää tämän mobiilisovelluksen käytössä. Tässä lyhyesti Protosta. Palataan vielä hetkeksi tuohon esitykseen. Eli toimi. Hieman tekniikka vihottelee tänään. Halusin nostaa tähän loppuun, sanoin, että me on tehty ensimmäistä käytettävyystestausta tälle itse mobiilisovellukselle oikeilla kansalaisilla, oikeilla käyttäjillä. Eli pistetty heidät kokeilemaan tätä ja kerätty heidän mielipiteitään ja erityisesti sitä, että miten he näkevät tämän vaikuttavuuden tulevaisuudessa. Ja poimin sieltä yhden meidän testaajan ikään kuin esimerkiksi sen takia, että mun mielestä tämä kuvaa sitä, miksi me tätä sovellusta ollaan tekemässä. Eli tässä tapauksessa testihenkilö oli sellainen, joka ei ole käyttänyt julkisia verkkopalveluja, ei ole halunnut asioida julkisen sektorin kanssa sähköisesti, mutta kuitenkin mobiilisovelluksen kokeilun jälkeen koki, että tätä hän voisi käyttää tämän viestinnän osalta, eli sen paperikirjeiden sijaan vastaanottaa ne tänne puhelimeen. Eli puhelin oli kuitenkin tuttu väline. Ja siinä mielessä tämän tekeminen on meidän mielestä tosi tärkeää, ja sen takia tätä tänä vuonna viedään eteenpäin, ja toivottavasti loppuvuodesta saadaan teille kaikille jakoon. Hyvä. Tästä löytyy sitten vähän lisätietoja, eli meidän eSuomi-sivustolta, ja käykää katsoa myös tuota meidän Betasuomi-palvelua. Kiitos. Kiitoksia, ja hienoa saatiin se myöskin toimimaan. Tällaista on tekniikka aina, Kyllä. kun ollaan protovaiheessa. Nimenomaan. Onko siellä netissä, sosiaalisessa mediassa mitään nyt, mistä haluat ottaa kiinni? No oikeastaan Jani Ruuskaselle olisi kommenttia esimerkiksi siitä, että Mia Nykop sanoi, että tämä on tosi hyvä juttu, että kansalaisten näkökulmasta kaikki on samassa paikassa, eihän ihminen fyysisiä postilaatikoitakaan tarvitse montaa vierekkäin. Ja kysymyksenä olisi, että onko tämän sähköisen postilaatikon, etenkin tämän applikaation toimivuus ja turvallisuus taattu verrattuna esimerkiksi peruspaperipostiin? Joo, kyllä. Vastaan yksiselitteisesti kyllä. Eli totta kai me varmistetaan tämän toteutuksen osalta, että se on turvallinen. Se tarkoittaa sitä, että ne viestit ja se viestiliikenne on salattu. Eli tämän sovelluksen ja taustajärjestelmien välinen liikenne on salattu ja ne itse viestit on kryptattu ja ne on myös salattu siellä puhelimessa. Eli me pyritään varmistamaan, että tämä on vähintään yhtä turvallinen kuin se selainkäyttöinenkin posti. Ja hienoa, että siellä koetaan, että tämä olisi tärkeää, koska meidänkin mielestä oleellista on, että kaikki viranomaiset ottaa tämän palvelun käyttöön. Se hyöty tulee siitä, että se kansalainen löytää ne kaikki viestit sieltä yhdestä paikasta. Onko kysymyksiä ja kommentteja? Täällä on myös mikrofoni-ihmisiä. Tuolta nousee käsi, niin kysytään sieltä. Moi, Heinosen Harri HSY:stä. Tässä käytiin niin kuin enemmän tämän asiakas, eli loppukäyttäjän kautta kansalaisen näkökulmasta tätä asiaa läpi, mutta siinä sun demoympäristössä näytti olevan joitain julkishallinnon organisaatioita, niin kuin näitä kuntaorganisaatioitakin, siellä valittavissa sieltä listalta, mihin voi tämä asiakas näitä tietoja lähettää. Mutta miten me esimerkiksi HSY päästään mukaan tähän niin kuin palvelun tarjoajalistaan, että me voidaan lähettää meidän asiakkaalle näitä viestejä ja ottaa vastaan näitä asiakkaita viestejä. Ja toinen kysymys vielä perään, että voidaanko me käyttää esimerkiksi meidän asiakasrekisteriä joidenkin asioiden massalähetykseen tai niin kuin joidenkin meidän prosesseihin liittyvien asioiden tiedottamiseen. Joo, siinä tuli 2 kysymystä. Eli ensimmäinen liittyy HSY:hyn. Voiko HSY hyödyntää millä tavalla ja päästä tavallaan listalle? Tuolla listalla näkyy ne toimijat, jotka on mahdollistanut kaksisuuntaisen viestinnän. Eli toki niitä organisaatioita on vielä enemmänkin, jotka myös lähettää vaan sinne viestejä. HSY:llä kai pitäisi olla oikeus hyödyntää viestipalvelua. Eli viestipalvelu on julkisen hallinnon toimijoille tai julkisiin palveluihin liittyen käytössä. Eli se on näitä rajattuja palveluita.
samalla tavalla kuin tunnistus. Toinen kysymys liittyy massapostituksiin. Kyllä, nämäkin tulee olemaan mahdollisia. Me ollaan rakentamassa erillistä rajapintatukea sinne lähettäjälle, sinne viranomaiselle, joka lähettää viestejä, sellaisia tilanteita varten, jossa lähetetään iso määrä viestejä kerralla. Kiitoksia.